Tervetuloa. Teillä vähän kesti. Mutta ihan sama. Kuha, te olette täällä, olette ensimmäisenä. Meillä on teille kysymys. Kumpi teistä vastaa? Kuinka hyvin Jussi Marttila sopii tähän meidän pahaan teemaan? Jussihan on itse ilkimys. Aika hyvä vastaus. Että istukaa tuonne, mä olen vähän. Se on kyllä tilannehän voitakin, en ole nyt moniin vuosiin. Mä itse asiassa näin just tuolla alhaalla, että mä en tiedä, missä sä oot ollut. Joo, no kiva sulle. Mut otetaan seuraavat. Sen käytöön Helakin paikalle. Jep. Onneksi saadaan tänne Sankon joukkojen porukkaa paikalle. Mutta seuraavaksi musta tuntuu, että tänne taitaa tulla oikein ihanan lutusia ystäviä paikalle. Mitä te mahdatte tehdä työksenne? No, me ollaan tietynlaisia teurastajia. Voitko sä vähän tarkentaa tätä, mitä te teurastatte? Sitä saa mitä tilaa. Jaha. No, kiva juttu. Tekivä tietysti. Eiköhän sieltä voisi tulla seuraavatkin jo pikkuhiljaa. Kiusas pienempänä. Siitä hän pelkäsi nukkeja. Ai nukkeja? Voi kiusas. Thank you.
Mats, mulla olisi sulle yksi kysymys. Paljon sun outfit maksaa one by one? No, selvä. Meillä on täällä tämmönen sakki, ja tota, niin mun mielestä voitais ottaa ensimmäinen kunnon porukka, joka oikeasti pystyy hallitsemaan jotain suurta ja mahtavaa. Esimerkiksi semmoinen sakki, joka voi hallita koko Gotham Cityn alamaailman. Siinä oli kyllä velkainen joukko pahuutta. Ja mikkikin kiertää kivasti. Mutta, mitä sä sanot näistä seuraavista? Siinä on kyllä kaksi aika ahnetta sisarusta, mutta voidaan pysyä tässä ahneessa teemassa ja pyytää tänne yksi melko ahne porukka paikalle kanssa näiden lisäksi.
Terve teillekin. Toi kattelin oli semmoinen hymy huulella tuolla, että ootteko te vihdoin saaneet Roopen rahat pelästettyä? No,